Hyvää huomenta, rakkaat lapsukaiset. Mulla on teille tänään aika hauska juttu kerrottavaksi, oikeesti. Olin tosiaan kävelemässä himaan, ja sitten siinä vastaan tulee semmonen valkoinen aika uusi passatti, joku tiettäks sitä 2014 tai jotain. Sit mä katsoin, että joo, silloin siinä niinku peräkärry, minkä kyydissä on semmonen niinku iso joku vaneerilevy tai jotain. Katsoin, että siinä on pappa menossa niinku rakentaan jotain tai jotain tommosta, tiettäkö. Sit se ajaa mun ohi ja mä näen, mitä siinä vitun vaneerilevy. Lukee. Siinä lukee, stop, ei setä homoutta kouluihin, Jesus saves from hell, repent and believe in Jesus Christ, niinku, mä niinku, rehellisesti se vaan ajo mun ohi ja mä vaan rupesin nauramaan, niinku, toi oli varmaan hauskin asia, mitä mä oon nähnyt koko päivänä, ja tiettäkö sitä, mua vitutti niin paljon, että mä en kerennyt ottaan siitä kuvaa, mutta onneksi niinku, ihmiset TikTokissa oli nähnyt sen myös, ja Tami. Ilmeisesti tosta kyltistä on ollut useampi eri versio, eli on tää, mikä pääsi niinku, ihan uutisiin asti, että ei homoja kouluihin, mutta entä jos ne oppilaat on homoja? Mitä sä sitten teet? En tiedä. Mä oletan, että toi on se uusin versio. Mun mielestä toi on se, minkä mä niinku ite näin. Mut sitten sit on tää versio, missä lukee don't go to hell, Jesus saves. Ei lapsille homoutta ja homous pois TV:stä. Ihan niinku lapset kattois jotain vitun telkkaria niinku nykypäivänä. Milloin ootte viimeksi kattonut televisioa? Kommentoikaa alas, mä haluan oikeesti tietää. Mulla esimerkiksi mulla on telkkari. Mä en oo ikinä pistänyt sitä antennijohtoa siihen kiinni. Ei mulla edes oo antennijohtoa. Ja silloin kun mä asuin mun mutsilla, mulla oli sielläkin telkkari. Mulla oli antennijohto myös. Ja mä en ikinä pistänyt sitä kiinni. Miksi mä kattoisin telkkaria? Niinku telkkarista pelataan ja katsotaan YouTubea ja Netflixiä eikä mitään vitun telkkaria. Miksi mä kattoisin telkkaria? Tiedättekö te paljon mainoksia siellä on niinku, ja mä en saisi valita mitä mä haluan katsoa niinku. Viimeksi kun mä katsoin telkkaria, niin se oli mun kaverin mökillä. Mä muistan, mä hämmennyin niin vitusti, tiedättekö, kun mä katson aina niinku netistä poliisit jaksoja. Ja sit me avattiin telkkari ja sieltä televisiosta tuli poliisit jaksoja. Niitä ihan samoja jaksoja, mitä näkee netistä. Oli sille, mitä helvettiä. Tää on ihan niinku YouTube, mutta täällä on vaan ihan vitusti mainoksia. Sitä edellinen kerta, kun mä katsoin telkkari, oli silloin, kun Putous oli hyvä. Eli siitä on hetki. En mä tiedä, mun mielestä toi on vaan niinku aika huvittavaa, että rehellisesti mun mielestä annetaan sen niinku seniilin papan pitää tommosia kylttejä, että se nyt luulee sitten, että se pelastaa jotain maailmaa tai jotain tolla, että ton ikäiset ihmiset ei oo enää kykenemiä muuttamaan niiden mielipiteitä. Mä niinku näin sen. Se oli niin vanhan näköinen äijä, että se on oikeesti ihme, että sillä on vielä niinku ajokortti, että se saa niinku ajaa vielä autolla. Ja se oli muutenkin, kun se niinku ajos mua kohti, niin se kääntyi niinku mua kohti. Mä en tiedä, kattoiko se, että mä oon homo ja kelas, että mä vetään niinku mun päältä tai jotain. Et se niinku ei pysynyt oikein edes vittu suorassa. Et se on, ei kai siinä, että se on vaan tommonen seniilipappa, antaa sen tehdä tommosta. Niin, koska ei se mielipide tuu muuttuun. Et jos te menette paskoon sen kyltin, niin sit se vaan kahta kovempaa pakottaa tota antihomopaskaa. Et se nyt, sillä on joku oma sota sen päässä, mitä se taistelee tuolla tommosilla vitun peräkärrykylteillä. Tämmönen helvetin huvittava juttu. En mä tiedä, mä halusin vaan jakaa tän, että tämmöstä niinku Tampereella, että oikeesti äijä piristi mun päivää niin paljon tommosella vitun paskalla. Kuka oikeesti tekee? No siis, voitteko etsiä tän äijän? Mä halusin mennä haastatteleen sitä ja kysyä niinku, että mikä juttu oikeesti, äijä? Niinku rehellisesti halusin mennä kysyyn siltä, mikä vitu juttu. Mä halusin jakaa tän jutun, koska tää nauratti mua tosi paljon, ja se saattaa naurattaa sua myös. Mä halusin sanoa kanssa, että mä ostin vittu sohvan. Kattokaa vittu. Mä ostin vittu sohvan. Mulla on vuodessohva. Miettikää mun hikkykuutiossa. Mun on pitänyt ostaa sohva 2 vuotta. Ja siellä se nyt on. Jos muistatte Unirytmigängin, en tiedä kuinka monella on vielä Unirytmigäng-hupparit jäneen, mut täällähän on tää. Tän ootte nähnyt monella videolla. Nää oli siis ne hupparit, mitä me käytettiin siinä Unirytmigäng-musavideossa. Te huomaatte, että on vitu haalistunut. Se oli koska nää oli niinku sellaisia testiversioita nää, mitä me käytettiin siinä musavideolla. Nää on paljon paskemmin painettuja. Sitten tää, mikä on mun päällä, nää on niitä huppareita, mitä me oikeesti myytiin. Niin tästä huomaa, että tää niinku on pysynyt paljon paremmin tää ihmeen teksti. Ja tää on muutenkin paljon parempaa kangasta, että tää niinku tuntuu paljon pehmeämmältä sisällä. Joo, ei mulla oikeastaan muuta. Tykkää tästä videosta, jos tykkäsit, ja
tilaa, jos tila tututtaa, että mennään kohti sitä 100K:ta. Nyt on tullut tosi hyvin kyllä oikeasti noin tilaajia, että on kannattanut spämmää noita YouTube-shortseja. Että niistä shortseista mä teen noin keskimäärin 70-2 € kuussa, että se AdSense niissä on kai 0,02 €, kun YouTube-videossa on joku 2,5-3 tai jotain. Niin joo, niistä ei tienaa yhtään rahaa, mutta niistä on tullut tosi paljon tilaajia, sen mä oon huomannut. Niin niitä on varmaan tulossa vielä lisää, että jos et oo käynyt tsekkaamassa, niin kansi käydä kattoon se mun Shorts-osio. Siellä on kaikki vanhoja jotain Snapchat-muistoja ja kaikkea tommosta. Mut anyways, juu, hei hei kaikille.